Tervetuloa taas seuraamme ja mukaan tähän ohjelmasarjaan nimeltään Jumala puhuu. Minun nimeni on Jan Cedercreutz ja tässä on rakas vaimoni Joy. Ja me haluamme kertoa sulle siitä, ja olemmekin kertoneet jo paljon siitä, että Jumala on todellinen Jumala, joka haluaa olla sun kanssa. Hän haluaa olla jokaisen meidän kanssa ja jokaisella meillä on mahdollisuus löytää läheinen suhde Jumalaan. Ajattele, hän joka on luonut koko tämän maailman kaikkeuden, haluaa olla sua lähellä. Ja sulla on mahdollisuus löytää läheinen suhde häneen. Me ollaan opetettu jo joistakin aiheista ja oikeastaan me ollaan rakennettu pohjaa sille, mihin me nyt tänään mennään. Eli tänään mä tuun opettaa ja me tullaan yhdessä opettamaan siitä, miten löytää se läheinen suhde Herraan ihan niin kuin konkreettisesti. Ja me ollaan puhuttu ensinnäkin siitä, että Jumala on rakkaus. Ja se on hirveän tärkeä ilmestys meille jokaiselle uskovalle, että me ymmärretään, että Jumala todella on rakkaus. Ja koska hän on rakkaus, niin kuin Raamattu sanoo hänen olevan, niin hänessä ei ole mitään pimeyttä. Hänessä ei ole mitään pelättävää. Hän on vain hyvä. Hän on vain hyvä. Ja se oli se perusta, mistä me aloitettiin tämä ja missä meidänkin elämä mun vaimon kanssa on niin rakentunut sen varaan. Ja edelleenkin me saadaan lisää ja lisää ilmestystä siitä, että hän on hyvä, hän on rakkaus. Niin kuin Raamattu sanoo, että Jumala on valkeus ja hänessä ei ole mitään pimeyttä. Ja tämä oli oikeastaan se asia, joka on pitänyt meitä semmoisella oikealla raiteella. Että me pystytään, kun kuullaan joku saarna tai luetaan Raamattua ja tuntuu siltä, että apua, tämä niin kuin tuomitsee mut pahasti tai tästä mua alkaa ahdistaa, niin sitä ei ehkä siihen tarvitse kiinnittää huomiota, koska Herra osaa puhua meille sillä tavalla, että se menee sydämeen. Se oikeasti myös tuntuu hyvältä. Ja vaikka välillä hän nuhtelee meitä, niin se on aina semmoisella tavalla, että mä pystyn sen ymmärtämään. Ja se kuitenkin tuntuu musta hyvältä. Jumala on valkeus. Ja tämä voi olla semmoinen ohjenuora, kun me opitaan tuntemaan hänet ja varsinkin kun me opitaan kuulemaan hänen ääntään. Ja siitä me puhutaan juuri tänään tästä kuuntelevasta rukouksesta. Ja niin kuin sä sanoit tosi hyvin tuossa, niin se, että Jumalan rakkaus ja hän on hyvyys, sen pitäisi olla semmoinen niin kuin siivilä, jonka läpi me tulkitaan kaikkea se, mitä me luetaan tai kuullaan. Koska Jumala on hyvä, niin hän haluaa aina rakentaa, rohkaista ja auttaa meitä. Sekin, että hän tarttuu johonkin syntiin, niin se on vain sen takia, että hän halusi, että me oltaisiin vapaita. Mutta sitten sen jälkeen me puhuttiin siitä, että miten me voidaan lähestyä Jumalaa, joka kuitenkin vaikka hän on rakkaus ja hyvä ja pyhä, niin hän on todella myös pyhä, että miten me syntiset voidaan lähestyä. Me vietettiin paljonkin aikaa siinä ja opetettiin siitä, että me ollaan jo vanhurskaita. Me ollaan jo, kun me otetaan Jeesus vastaan meidän sydämeen, jos sä oot katsoja ottanut Jeesuksen vastaan sun sydämeen, niin sä oot jo vanhurskas. Ja niin kuin Raamattu sanoo, että Kristuksen kautta meistä on tullut vanhurskaita. Hän on sen tehnyt meidän puolesta. Ja sen takia me voidaan rohkeasti etsiä Jumalaa ja rohkeasti lähestyä häntä ilman pelkoa ja ilman häpeää. Eikö niin? Eli nämä oli näitä kaksi tällaista peruskiveä, joita me ollaan niin oikein rakennettu tässä nyt. Että ensinnäkin, että Jumala on hyvä ja sitten, että hän on tehnyt meistä vanhurskaita. Ja sen takia me voidaan rohkeasti lähestyä häntä. Ja nyt me mennään. Eikö niin? Eli tänään mennään sitten sinne Jumalan tuntemisen ytimeen. Koska monesti saarnat jossainkin kuulee sanottavan, että vietä aikaa Jeesuksen kanssa, eikö niin? Että vietä aikaa Jeesuksen kanssa, pastori kehottaa tai joku muu. Ja tietenkin se on erittäin hyvä kehotus. Mutta monesti, mitä mä oon keskustellut ja jutellut ihmisten kanssa, niin he eivät sitten tiedä miten. Miten mä vietän aikaa Jeesuksessa? Mitä se tarkoittaa? Ja monet saattaa ehkä kokea myös, että vaikka mä luen sanaa, niin mä en ymmärrä tästä paljon mitään. Ja se rukouselämä saattaa tympiä ja ei löydä semmoista läheistä suhdetta, mistä pastori puhui tai joku toinen puhui. Ja me ei haluta jättää teitä
tai ketään niin kuin semmoiseen niin kuin, vaan semmoiseen niin kuin kehotukseen, vaan me halutaan näyttää ihan konkreettisesti, miten se on mahdollista ja opettaa sua, miten sä voit löytää sen läheisen suhteen, mitä me sille oikeasti tarkoitetaan, mitä Raamattu sille tarkoittaa. Mutta ennen kuin mennään ihan niihin käytännön asioihin, niin lasketaan tähänkin perusta, eikö niin? Raamatussa nimittäin löytyy näitä uskon sankareita paljonkin. Ja mitä heitä yhdistää on se, että he tunsivat Jumalansa. Me nähdään, että esimerkiksi kuningas Daavid, kun hän joutui erilaisiin vaikeisiin tilanteisiin, niin hän tunsi Jumalansa. Ja hän monesti vain kysyi Herralta, että mitä mä nyt teen. Ja Herra antoi hänelle neuvoja, että tee näin, näin ja näin. Ja sitten asiat ratkesivat. Sitten tuli uusi taistelutilanne ja vaikea tilanne. Isä, mitä mä nyt teen? Ja taas isä puhui ja hän teki niin ja niin. Ja samoin me nähdään profeetat toimi samalla tavalla. Daniel ja muut, he kuulivat, mitä Herra sanoi ja toimivat sen mukaan ja menestyivät. Eli he tunsivat Jumalan ja olivat oppineet kuulemaan hänen äänensä. Daavid ei ollut sen kummempi kuin minä tai sinä, mutta hän tunsi ihmeellisen Jumalan. Ja se teki hänestä niin voitokkaan. Se teki hänestä ihmeellisen. Ei hän itse, vaan se, että hän tunsi ihmeellisen Jumalan. Ja sunkin elämä voi muuttua, ei sen takia, että susta tulisi jotain ihmeellistä, vaan kun sä opit tuntee ihmeellisen Jumalan, kuulet hänen äänensä, opit tuntemaan hänen sanansa kautta, niin sun elämä voi muuttua. Eli Raamattu on täynnä näitä ihmisiä, jotka tunsivat Herran läheisesti. Paavalikin sanoi, että minä tunnen hänet, johon minä uskon. Ja nyt avaimena tässä on se, nyt mennään ihan tämmöiseen konkreettiseen opetukseen. Johanneksen evankeliumissa luvussa 14, jakeesta 7 sanotaan näin. Jos te olisitte tunteneet minut, sanoi Jeesus, niin te tuntisitte myös minun isäni. Tästä lähin te tunnette hänet ja te olette nähneet hänet. Filippus sanoi hänelle, Herra, näytä meille isä, niin me tyydymme. Jeesus sanoi ensin opetuslapseen tässä, että nyt te tunnette jo isän, kun te olette nähneet minut. Ja silloin Filippus kysyy, että hei, näytä meille isä. Kuuntelepas, mitä Jeesus vastaa siihen. Jeesus sanoi hänelle, siis Filippukseen, niin kauan aikaa minä olen ollut teidän kanssanne, etkä sinä tunne minua, Filippus. Joka on nähnyt minut, on nähnyt isän. Kuinka sinä sitten sanot, näytä meille isä? Jeesus oli, niin kuin me ollaan aikaisemmin puhuttu, täydellinen Jumalan kuva. Ei ole mitään eroa isän ja Jeesuksen välillä. Ei ole niin, että taivaan isä on ankarempi kuin Jeesus, vaan Jeesus on täydellinen Jumalan kuva. Kun sä näet Jeesuksen, näet mitä hän tekee ja luet siitä, mitä hän sanoo ja mitä hän tekee, niin sä näet isän. Koska Jeesus on täydellinen isän kuva. Halleluja. Ja tästä jatketaan. Nimittäin, Jeesus ei enää ole täällä fyysisesti meidän keskellä niin kuin hän kerran oli, mutta joku on. Kun Jeesus oli lähdössä pois täältä maailmasta takaisin palaamansa isän luo, niin hän sanoi näin. Johannes 16:5. Mutta nyt minä menen hänen tykönsä, joka on minut lähettänyt, eikä kukaan teistä kysy minulta, mihin sinä menet. Ja miten se jatkuu? Niin, jos ajatellaan, että Jeesus oli ollut opetuslasten kanssa koko ajan ja hän oli heille se kaikkein tärkein henkilö. Hän oli se, joka piti heistä huolta ja he seurasivat häntä ja hän oli se, joka auttoi. He turvasivat todella häneen. He olivat luopuneet kaikesta ja seuranneet häntä. Niin mitä heillä oli ilman häntä? Ja nyt hän puhuu ja sanoo, että minä olen lähdössä pois. Niin hän oli ihan paniikissa, että apua, mitä tapahtuu ja Jeesus on jättämässä meidät ja hän on lähdössä pois. Mutta katsokaa mitä hän sanoo. Hän sanoo näin, että kuitenkin, niin, koska minä olen tämän teille puhunut, täyttää murhe teidän sydämenne. Kuitenkin minä sanon teille totuuden. Teille on hyväksi, että minä menen pois. Sillä ellen minä mene pois, ei puolustaja tule teidän tykönne. Mutta jos minä menen, niin minä hänet teille lähetän.
Ja kun hän tulee, niin hän näyttää maailmalle todeksi synnin ja vanhurskauden ja tuomion. Eli Jeesus sanoi, että on hyväksi, että mä menen pois. Ja kun mä ensimmäisen kerran luin ton, niin mä en tajunnut. Sehän on ihan kamalaa, että se turva, mikä heillä oli, on menossa pois. Ja miten Jeesus voi sanoa, että on hyväksi, että minä menen pois? Mitä Jeesus tarkoitti tällä? Niin, hän tarkoitti tietenkin sitä, että kun Pyhä Henki tulee, Pyhä Henki on henki, joka voi olla meidän kaikkien kanssa. Jeesus oli vaan siellä fyysisessä ruumiissaan niiden opetuslasten kanssa, heidän kanssa. Ja sitten hän kulki siellä kansan keskellä. Mutta kun Pyhä Henki tuli, niin hän pystyi olemaan meidän kaikkien kanssa. Ja tässä onkin tämä salaisuus juuri, mihin mä haluan tulla nyt. Nimittäin, kun me halutaan oppia tuntemaan Jumalaa, niin avain on Pyhä Henki. Koska Jeesus todella sanoo tässä, että Johannes 14:17 tai 14:16 hän lähettää Pyhän Hengen. Sitten hän sanoo näin, totuuden hengen, jota maailma ei voi ottaa vastaan, koska se ei näe häntä eikä tunne häntä, mutta te tunnette hänet. Ajatella, Jeesus sanoo, ennen kuin Pyhä Henki on tullut, helluntaista ei ole vielä tietoakaan. Ja kuitenkin Jeesus sanoi tässä opetuslapsilleen, ennen kuin hän on edes lähtenyt, että te tunnette hänet jo. Miksi? Koska niin kuin mä sanoin äsken, Isän ja Jeesuksen välillä ei ole mitään eroa, mutta ei myöskään Jeesuksen ja Pyhän Hengen välillä ole mitään eroa, eikä Isän ja Pyhän Hengen. Eli kun Pyhä Henki laskeutui opetuslasten ylle helluntaina, niin Jeesus oli taas heidän keskellään. Ja tämä on se salaisuus, mikä meidän täytyy ymmärtää, että Pyhä Henki on nyt täällä meidän keskellä. Hän on nyt Jumala täällä maan päällä. Ja niin kuin Joy sanoi, niin se mikä tekee siitä niin, ja miksi Jeesus sanoi, että on parempi, että hän lähti. Koska silloin kun Jumala oli Jeesuksessa, eli pojassa tässä maan päällä, niin hän oli sidottu siihen ruumiiseen. Mutta nyt hän voi olla kaikkien meidän kanssa samaan aikaan. Ja sulla on mahdollisuus löytää läheinen ystävyys Pyhän Hengen kanssa. Pyhä Henki haluaa olla persona. Hän ei ole vain voima ja voitelu, vaikka hän sen kaiken meillä antaakin ja armolahjatkin, mutta hän on persona. Hän haluaa olla meidän ystävä. Ja se on jotain niin kallisarvoista, että sen kallisarvoisempaa ei ole. Elikkä, ja sen takia Jeesus sanoikin vielä sen jälkeen, kun hän sanoi, että te tunnette hänet, hän sanoi, en minä jätä teitä orvoksi, minä tulen teidän tykönne. Jos Jeesus tarkoittaisi tällä sitä, että hän tulee sitten aikanaan, kun maailman aika on loppu ja maailman ajan lopussa tulee hakemaan meitä, niin silloinhan me oltaisiin oltu orpoja täällä yli 2000 vuoden ajan. Mutta hän sanoi, että minä en jätä teitä orvoiksi. Ja hän puhuu täällä, Pyhä Henki puhuu tässä, minä tulen. Ja mä tuun olemaan sun kanssa. Niin kuin Jeesus sanoi tässä, hän on tullut ollakseen meidän kanssa. Ei suorittamaan ja antamaan vaan voimaa, vaan olemaan meidän kanssa. Haluatko sinä, että Pyhästä Hengestä tulee sun ystävä? Mä ainakin halusin ja mä löysin sen. Ja me löydettiin sen Joyn kanssa. Kerro Joy, miten sä löysit sen ystävyyden? Kerro, miten se tapahtui? No se alkoi oikeastaan siitä, että me luettiin semmoinen kirja, jonka nimi Benny Hinn on kirjoittanut sen, ja sen kirjan nimi on Hyvää huomenta, Pyhä Henki. Ja Benny Hinn kertoo siinä, miten hän oppi tuntemaan Pyhän Hengen ihan ystävänä ja miten hän aloitti omat rukouksensa sanomalla, että hyvää huomenta, Pyhä Henki. Ja siitä alkoi hänen elämässään ihan valtava uusi vaihe ja niin kuin monet katsojat tiedätte, että Benny Hinnin kautta sairaat paranevat ja ihmeitä on tapahtunut 10 vuosien ajan. Ja Pyhä Henki on vahvasti läsnä. Ja mä olin semmoisessa elämän kriisissä, oikeastaan semmoisessa umpikujassa. Mulla oli semmoisia suuria asioita päätettävänä. Ja tämä oli semmoinen tilanne, että mä en pystynyt kysymään keneltäkään, en pastoreilta edes tässä asiassa neuvoa. Ja mä otin sen kirjan, Benny Hinnin kirjan, ja menin meidän saunaan, kylmään saunaan istumaan lauteille. Ja mä otin sen kirjan ja sitten mä istuin sinne. Ja mä sanoin Herralle, ja näytin sitä kirjaa, että sä oot puhunut Benny Hinnille.
Sä oot tässä, Benihin kertoo tässä, miten sä oot puhunut hänelle. Ja sinä et katso henkilöön, sinä oot sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Jos sä oot puhunut hänelle, niin sä puhut mulle. Ja mä en mene nyt tästä saunasta pois ennen kuin sä puhut. Ja ensin mä en kuulu yhtään mitä, mä odotin semmoista jotain ukkosen jylinää, joku joka sanoo, Joy, sinä olet minun rakas tyttäreni. Ei mitään semmoista. Mä en nyt lähde, mä istun tässä nyt ja sun on puhuttava minulle ja sillä sipuli. Ja siinä istuessani mä hiljennyin ja ajattelin rohkeasti, että kuuntelenpa omaa sisintäni. Ja sieltä mun sydämen sisältä ihan niin kuin mun omat ajatukset puhuu mulle, että Joy, mä rakastan sua. Sä oot mulle tärkeä. Ja mä oon tässä sun kanssa. Ja mä oon ihan lähellä. Ja ensin mä ajattelin, no niin, nämä on mun omia ajatuksia, koska se kuulosti siltä, että minä itse puhun itselleni. Mutta mitä enemmän mä kuuntelin, niin sitä enemmän ne sanat hämmästytti mua. Ja mä ymmärsin, että tämä on niin hyvää, että nämä asiat ei voi tulla multa itsestäni. Tässä on niin suuri armo ja niin semmoisia uusia asioita, en minä itse ikinä olisi itselleni noin hyvä. Kun hän sanoi, että mä haluan, että sä oot onnellinen. Ja mä haluan antaa sulle hyvän elämän. Ja mulla on hyviä suunnitelmia sulle. Ja mä johdatan sua niin kuin mä oon luvannut. Ja älä pelkää. Yleensä hän aina sanoo mulle, Joy, kaikki on hyvin. Miten kaikki voi olla hyvin? Kaikki on hyvin, Joy, mä oon tässä. Ja siitä se alkoi. Pikkuhiljaa, ihmeellinen seikkailu. Ja varmaan siitä ehkä puolet oli mun omia juttuja alussa, mutta pikkuhiljaa siinä oppi erottamaan. Ja myöskin sitä aina katsomaan Raamatusta, että hei, onko tämä Raamatun, onko tämä sanan mukaista? Onko tämä nyt, löydäks mä näitä samoja sanoja täältä? Ja jakamalla sun kanssa mä kuulen näitä. Mitä sä ajattelet? Voiko tämä olla Herra vai onko nämä mun omia juttuja? Niin pikkuhiljaa me opittiin. Ja mä muistan sitten, siinä kävi niin, että kun sä etsit Herraa ja löysit sen yhteyden, niin arvaa sytyttikö se mua ja mä itse menin ja me molemmat löydettiin tämä läheinen suhde Herraan. Ja se on ollut myös meidän avioliiton elinehto. Tai semmoinen niinku lähde. Elämän lähde kaikkeen. Ja Raamattu tosiaan sanoo näin Pyhästä Hengestä, että hän on persona, joka puhuu. Johanneksen evankeliumi 16:13, mutta kun hän tulee, pyhä totuuden henki, johdattaa hän teidät kaikkeen totuuteen, sillä se mitä hän puhuu ei ole hänestä itsestään, vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu ja tulevaiset hän teille julistaa. Eli Raamatussakin Jeesus sanoo, että pyhä henki puhuu. No jos hän puhuu, niin me voidaan oppia kuulemaan hänet. Ja tässä on kyse sellaisesta kuuntelevasta rukouksesta. Mitä Jumala haluaa mulle puhua? Ja Pyhä Henki oli todella todellinen myös alkuseurakunnalle. Pyhä Henki johdatti alkuseurakunnassa. Pyhä Henki tunnistettiin ja tunnustettiin Jumalaksi heidän keskellään, niin kuin Jeesuskin oli Immanuel, joka tarkoittaa Jumala meidän keskellämme. Nyt Pyhä Henki on nyt täällä Jumala meidän keskellämme, tässä ajassa, sun kotona ja tässä. Pyhä Henki on tässä meidän kanssa. Ja tässä tosiaan sanotaan, esimerkiksi apostolien teot 15:28 sanotaan näin, että sillä Pyhä Henki ja me olemme nähneet hyväksi. Eli alkuseurakunnassa he keskustelivat Jumalan kanssa, Pyhä Henki johdatti, antoi viisautta ja he tunnustivat, että hei, Herra on täällä. Ja me molemmat ollaan löydetty se läheinen suhde ja tästä me halutaan niin jakaa koko maailmalle, että jokainen voi löytää läheisen suhteen Herraan. Uskonto ei ole uskontoa, vaan se on elävää suhdetta elävän Jumalan kanssa, joka on meidän kanssa tänään, huomenna ja iankaikkisesti. Halleluja. Ja tässä on jotain niin kuin semmoista, että halleluja. Ja nyt me mennään ihan sen käytäntöön, koska me opittiin tällä tavalla kuulemaan Herran ääniä ja niin kuin herkistämään korvamme, sisäisen korvamme kuulemaan, ja sä voit tehdä ihan saman. Mutta se lähtee ensinnäkin siitä. Ja ensimmäinen askel on se, että sä yksinkertaisesti uskot, että Jumala on sun kanssa. Raamattu sanoo, että joka Jumalan luo tulee, hänen täytyy uskoa, että Jumala on.
Eli sun täytyy nyt vaan uskoa. Mullakin, kun mä harjoittelin sitä Pyhän Hengen äänen kuulemista ja kuuntelevaa rukousta, niin mun piti vaan uskoa, että hän on tässä. Eli usko, koska hän on, mutta kaikki hengelliset asiat avautuu uskon kautta. Niin usko, että hän on siinä sun vieressä nyt. Ja nyt me tehdään tämmöinen ihan konkreettinen harjoitus, että sä siellä katsoo ja säkin voit hiljentyä nyt niin kuin me tehtiin. Ja sä voit keskittyä siihen, että Herra on nyt siinä sun kanssa. Eikö niin? Ja hiljenny siinä ihan nyt kuin Herran läsnäolossa nyt. Ja usko ensinnäkin, että Herra on sun kanssa. Raamattu sanoo, että jokainen, joka uskoo, syntyy uudesti ja jokainen, joka uskoo Jeesukseen, Pyhä Henki tulee asumaan hänen sydämeensä. Jeesus on siinä sun vierellä. Ja jos et sä ottanut vielä Jeesusta vastaan, niin tee se nyt ennen kuin me ruvetaan rukoilemaan. Ota Jeesus vastaan sun sydämeen nyt. Pyydä Jeesus, tuu mun sydämeen, anna mun synnit anteeksi. Niin hän tulee. Rukoile se nyt ensin. Jeesus, tuu mun sydämeen, anna mun synnit anteeksi. Mä haluan pelastua. Hui, siinä hän on. Mutta sitten, ja nyt tässä on se, että taivasten valtakunta kuuluu lapsenmielisille. Niin sun täytyy vaan uskoa, että Jeesus on nyt sinun vieressä. Niin kuin lapsi uskoo. Tämä ei ole semmoista mitään ihmeellistä. Tämä on loppujen lopuksi niin yksinkertaista ja lapsenmielisen yksinkertaista. Mutta taivasten valtakunta kuuluu lapsenmieliselle, Jeesus sanoi. Jeesus sanoi, että jos ei me muuta lasten kaltaisia, me ei edes päästä sinne sisälle. Me ei voida nähdä taivasten valtakuntaa, niin kuin Jeesus sanoo. Eli käytä vaan sun omaa mielikuvitusta. Avaa sun sydämesi uskomaan, että Jeesus on sinun vieressä, koska hän on. Ja sitten, hiljenny vaan. Ajattele, että Jeesus on siinä vieressä. Ja nyt ajattele, mitäköhän Jeesus haluaa sulle sanoa. Ja kun sä ajattelet sitä, niin sulla tulee eri ajatuksia. Ja tiedät, että Jumala ei puhu korvin kuulevin ääni, vaan hän puhuu sulle ihan sun omien ajatusten kautta. Me voidaan näyttää nyt tässä Joyn kanssa. Joy, sä voit nyt hiljentyä. Tämä ei ole mitään hypnootisointia, tämä ei ole mitään umpukia ihmeellistä. Mutta me vaan halutaan nyt ottaa tässä aikaa ja keskittyä Herran läsnäoloon. Ja Joy, säkin voit ihan vaan rauhoittua ja ajatella, että nauttii siitä, että Herra on tässä meidän keskellä. Pysyt sä ajattelemaan, että Jeesus on siinä sun vieressä. Mitä hän tekee? Hän laittaa käsivarren mun ympärille. Hän on semmoinen pitkä ja turvallinen. Tulee semmoinen turvallinen olo. Onneksi ei ole yksin. Musta tuntuu, että mä en ole yksin. Mitä hän haluaa sulle sanoa? Älä pelkää. Mä oon tässä. En mä sua koskaan jätä. Mä oon tässä. Oho. Ja mäkin voin kokea hänen läsnäolonsa just tässä. Ja hän hymyilee mulle ja vähän nauraakin. Hän haluaa, että mä rentoudun ja luotan häneen. Ja mä koen vaan, mitä hän haluaa sanoa sulle katsoja, että sä oot tavattoman arvokas. Sä oot ihan tavattoman arvokas. Sun elämä on kallisarvoisempi kultaa. Sä oot niin arvokas, että Herra sanoi, että hän oli valmis kuolemaan sun puolesta. Ja Herra haluaa, että säkin opit tuntee hänet. Niin kuuntele nyt, kun hän puhuu sulle. Ja tiedä, että hän haluaa puhua sulle joka päivä. Hän on sun kanssa joka hetki. Tämä ei ole satua, tämä on totta. Ja vaikka me ei fyysisin silmin nähdä mitään, ei fyysisesti tunneta mitään, me voidaan hengessä nähdä hänet ja kuulla hänen äänensä ja oppia tuntea hänet. Ja silloin uskosta tulee elävää. Tämä kuuluu sullekin. Herran läsnäolo, Herran tunteminen, Herran ystävyys kuuluu sullekin. Joten hiljenny vaan ja nauti hänen läsnäolostaan, niin me vielä rukoillaan tässä vaimon kanssa.
Ja kiitos Pyhä Henki, että sä oot täällä. Sä oot täällä studiossa tänään. Ja sä oot meidän kanssa, kun me lähdetään täältä, kun me tullaan kotiin. Sä oot siellä jokaisen katsojen vieressä. Ja Pyhä Henki, rukoile vaan, tee itsesi eläväksi. Avaa uskon kautta ihmisten silmät näkemään sut ja kuulemaan sun äänesi. Kiitos, että sanot jokaiselle tänään, että minä rakastan sinua. Sinä olet minun rakas poikani, rakas tyttöni. Sama, mikä sä sanoit Jeesukselle kasteessa, sä haluat sanoa jokaiselle katsojalle just nyt. Ota nämä sanat vastaan, sano Herra. Uskon ne, uskon ne, uskon ne. Halleluja. Kiitos Pyhä Henki. Eikö se ole mahtavaa? Ja tässä uskon elämästä on kyse läheisestä suhteesta Jumalaan. Ja tästä me jatketaan. Tämä on koko tämän sarjan ydinasia, että sä löytäisit läheisen suhteen Herraan. Ja kasvaisit siitä kaikkeen siihen, mitä Jumala on suunnitellut sun elämään. Jos sä haluat tukea tätä ohjelmaa, niin sä voit tukea meitä rukouksiin. Mutta sä voit myös tukea taloudellisesti. Ja sä voit ihan soittamalla yksinkertaisesti tähän seuraavan numeroon, eli 0600 100 77. Se puhelu maksaa 10 €, ja sillä sä tuet tätä ohjelmaa ja sen tekoa. Ja me todella rukoillaan, että tämä ohjelmasarja kaikin puolin saa vapauttaa ja eheyttää sut ja olla sulle todella siunaukseksi. Ja parasta on se, kun sä löydät ystävyyden Jumalan kanssa. Amen. Ole siunattu.